showpainissa se yleisö on osa sitä fiktiivistä maailmaa. Totta kai mä koen, että mä esiinnyn yleisölle, mutta se on enemmänkin sitä, että mä koen, että mä leikin niiden kanssa. Me ollaan kaikki kimpas tässä messissä, näyttelemässä sitä, että me ollaan katsomassa urheilutapahtumaa. Ja se tekee tästä nimenomaan mielenkiintoista. Saattaa olla tulossa vanha kunnon Skullfucker, ja sieltähän se tulee. Ja sieltä ja lähtee hyppäämään. Oi, mikä loikka. Herran pieks, mikä daivi! Oi, Sebu olisi pitänyt vähän tiukempi ote pitää, mutta sieltä! Sieltä Sebu tarraa hiuksesta ja hakee selätystä. 1, 2... Mä oon alkanut katsoa painia 2001, kun se alkoi pyörimään silloin TVTVllä muistaakseni. Ja sitten alettiin katsomaan, kaikki kaveritkin alkoi katsomaan ja muutaman vuoden päästä mä olin ainoa meidän kavereista, joka sitä vielä katteli. Ja sitten se katosi jossain vaiheessa Suomen TVstä, niin mä aloin meni internetin maailmaan sitten. Mun mielestä mä oon niin erittäin hyväkäytöksinen poika ollut aina. Ja sitten mä näin ne semmoset niinku täydet mulkut siellä. Ja mä koko ajan tiedostin, että tää on oikeasti täysin vastenmielinen tapa toimia. Eikä nää ole oikeita ihmisiä, mutta siihen pystyi siihen fantasioimaan, että tietyllä tavalla, että kyllä meissä on kaikista toi puoli, jotka on ihan mulkkuja. Ja sit mä oon aina niinku vetäytynyt sinne niitten pahisten puoleen. Ja nyt mä pääsen toteuttaa sitä puolta itsessäni aika kivasti. Kyllä mä sanoisin, että mä oon tyypillinen showpainiharrastaja. Oon aloittanut showpaini yli 30-vuotiaana semmoisessa tietynlaisessa 30 kriisitilassa. Mun mielestä on semmoinen tosi outo pieni teatteriyhteisö, mikä meillä tässä on. Ja meillä on hirveästi showpainifaneja. Ja mulla ei ollut hirveästi showpainifanikavereita ennen tätä, niin tästä on tullut mulle tosi semmoinen kriisi. Paras olisi, mikä ei välttämättä sovi tähän, mutta tavallaan, että sä hyppäisit tokalta köydeltä ulos sen päälle tai jotain tällaista, joka veisi molemmat pois jonkun sen kautta. Mutta se olisi parempi, että se olisi sun liike, eikä valkkuset. Eli mitä sitä ennen tapahtunut? Miten te päädytte ulos? Alppa heittää ton. Hitto vetää mun alta köydeltä. Ja noi puuhailee jonkun puolitoista minsaa. Ne vetää loppuun, se on melkein pari minsaa. Se on melkein niin että niin pitkään voi oikein makoilla. Niin. Joo. No, koitais vielä aikaa miettiä. Kyllä se tappelu poiskin voisi natsata. Siis meni ihan ok. Meidän piirrytti vähän muuttaa ottelua. Me saatiin vähän lisää aikaa tuossa viime tinkaan. Ja niin kuin yleensä joutuu aina vähän tapahtumapäivän muuttaa matsia. Meidän piti muuttaa loppua vähän. Meillä alun perin suunniteltu, että me juoksen karkuun, mutta toisessa matsissa on ihan sama kuvio, niin ettei se tule kahta kertaa, niin me keksittiin jotain muuta. Niin tämä on ihan hyvä. Tämä toimii näin ihan periaatteessa samalla tavalla, mutta jouduttiin vähän muuttamaan. Sitten tulee aina tapahtumapäivän ilmi, että te ette voi tehdä ihan samaa juttua, mitä toisessa matsissa on ollut. Meidän yhtäkään liikettä stressaa tuossa. Ainoa on ne, että meillä on pari juttua, missä me pitää tuon Vallun kanssa olla nimenomaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Meillä on vähän se ehkä humpajuonikadoksissa, mutta eikö se siitä. Vallu on semmoinen tosi kokenut, ihan siis Pohjoismaiden, ellei paras, niin ihan parhaimmista painijoista. Ja meillä on nykyään vähän samantyyppinen hahmo, niin me laitettiin kimppaa tähän. Tämä on siis tosi siistiä päästä tekemään matsia sen kanssa. Kolmelta muistaakseni generaali käydään läpi, todennäköisesti sisääntulojärjestykset, musiikit toimii. Mutta muuten se on matsiin valmistautumista, epämääräistä hengaamista. Mä sanoisin, että harjoittelu on haastanut mua niin kuin fyysisesti tosi paljon. Ja mä en ole mikään maailman urheilullisin kaveri ylipäänsä. Niin se on tuonut mulle semmoisen, että mun on pakko olla vaan yrittää olla parempi. Ja myös sitä, että se kaikki ne isommat temput, mitä me tehdään, niin ne on mun mielestä tosi pelottavia. Niin se on tuonut myös semmoista henkistä kasvua siinä, että sun on pakko vaan ryhtyä. Ja jos sä haluat tehdä tätä, niin sun pitää olla rohkea. Mun vahvuudet on siinä enemmänkin siellä hahmopuolella. Ja ehkä yleisö tykkää puhuta mulle enemmän kuin monelle muulle lahikselle tuolla. En oo ikinä mitään metodinäyttelyä harrastanut. Puolikin tämä varmaan osaisi, vaikka se yrittäisi. Maailman huonoimmin tänne näytteli. Hahmo on nimeltään Sebastian Vauhkonen. Sillä on sama sukunimi kuin mulla. Ja mä halusin nimenomaan aina, että se on oikea ihminen ja se on mun alter ego. Mutta joo, ja mä päätin aina, että se on semmoinen valkoinen mies, joka on mielestään ansainnut kaiken menestyksen, mikä sillä on. Semmoinen etuoikeutettu tyyppi. Ja mä päätin, että se asuu Punavuoressa. Kaikki Sebastian Vauhkosen liikkeiden nimet on punavuorolaisten kahviloiden ja ravintoloiden nimiä. Sitten sehän tuli mukaan tää tämmönen influencer-puoli, eli Sebastian Vauhkonen puhuu hashtageilla ja ajattelee olevansa influenceri. Täys huijari Urpo, joka ei ole koskaan hävinnyt periaatteessa ottelua, sitä ei ole koskaan selätetty eikä se ole koskaan luovuttanut kehässä. Se luulee olevansa ansainnut kaiken, mutta oikeasti se huijaa koko ajan. No mä voin näyttää nyt, miten Sebastian Vauhkonen pukeutuu showpainin otteluun. Eli sillä on ensinnäkin Nikein nyrkkeilybootsit, mitkä on mun mielestä tuo semmoista, että se on niin kuin
olevina oikea urheilija, että ne ei ole nahkabootsit, vaan ihan oikeat urheilukengät. Nämä ei ole missään nimessä niin hirveän mukavat jalassa, nämä lonksuu ihan sikana. Ja tämä on itse asiassa naisten juoksutrikoot, mistä on leikattu lahkeet irti, ja sitten mun ompeli ja kaveri on laittanut siihen nämä paljet, että mitä ikinä onkaan. Käsikirjoitustiimi suunnittelee raamit, suunnittelee ottelut, ketkä voittaa, ja kehittää juonen kuvioita sinne suuntaan, mihin ne haluaa, että se menee. Mutta sitten sen niissä raameissa mä sanoisin, että meillä on tosi paljon niin kuin vaan tilaa toteuttaa itse juttuja. Et mulle esimerkiksi on sanottu tästä meidän illamatsista, että alun perin, että ketkä se voittaa. Ja sitten me ollaan menty treenikselle tekemään, mitä me itse tykätään tehdä siinä ottelussa. Ja kertoa se tarina mahdollisimman. Meillä on siis tosi semmoinen lopulta aika loppuasti hiottu matsi. Että vaikka siinä muuttui vikana päivänä kaikkea, niin ei olla menossa. Me ei olla lähtökohtaisesti sinne improvisoimaan yhtään mitään. Ja se on se, niin kuin periaatteessa olisi se niin kuin next level, missä mulla on ihan se fiilis, että mä oon vielä. Niin että pääsis vetämään matsin silleen, niin kuin, että siellä on oikeasti ihan vaan niin kuin tosi riisutut raamit, minkä ympärille tehdään se. Ja mennään improomaan, se olisi tosi siistiä, mutta ei siellä ole niin kuin vielä minkäläisellä rahkeita siihen. Luulen, että siinä vaan hermostuisi niin paljon, että unohtaa kaiken ja menee pieleen. Porukka asennoituu tähän eri tavalla kuin ne on ennen asennoitunut. Meillä on muuttunut tosi paljon se, että millä tavalla me tehdään tapahtumia. Tästä on tullut ammattimaisempaa. Suht tuoreeltaan muutaman vuoden sisällä otettu semmoinen aspekti tähän meidän fiktiiviseen maailmaan, että meillä on siis naiset ja miehet painii keskenään tasa-arvoisina otteluissa. Mä oon itse painunut myös naisia vastaan ja se tuo meille semmoisia mahdollisuuksia kertoa tarinoita, mitä me ei olla ennen voitu kertoa ja kertoa monipuoliselle yleisölle monipuolisia tarinoita. Mun mielestä se on tosi hieno. Kuka sairastaa showpainin faniutta? Hyvä! Se on paras kipu se. See you.